Uusissa suosituksissa ohjeistetaan jättämään leikkele pois leivän päältä. Taustalla on suositus syödä niin vähän prosessoitua lihaa kuin mahdollista. Jääkiekkolegenda on yllättynyt. Hän ei aio muuttaa ruokavaliotaan. Vegaani vaikuttaa ja kehoittaa kuuntelemaan tieteen tekijöitä. Leikkele kohu, räjäytti somen. Ei näitä tämmöisiä suosituksia kannata ottaa liian tosissaan, kommentoi eräs leikkele kohu. Ravitsemusneuvottelulautakunnan varapuheenjohtaja kertoo, uusien suositusten taustalla on useita tutkimuksia. Muutos on mahdollinen, kun siihen suhtautuu avoimin mielin. Leikkele kohu, räjäytti somen. Ei näitä tämmöisiä suosituksia kannata ottaa liian tosissaan, kommentoi eräs leikkele kohu. Uudet suositukset. Leikkele kohu. Suosituksia kannata ottaa liian tosissaan, kommentoi eräs leikkele kohu. Uudet suositukset.